Joo. Kevät saapuu. Nyt mulla on päässä. Mulle tuli tuo Kiinasta tilasin tuon päähihnan ja selfistikin tilasin Kiinasta ja kaikkiin kameroihin joottu nämä omat tarvikkeensa tilloomaan. Niin. Pitää tätä selfie, eikö päähihnoa käyttää, niin tuota kalastuksessakin, niin siinä on rillipaikkakin, niin vee alla melkein. Vene alkaa oikeastaan olla moottoria vaille. Moottori tarvii ja sitten tullut noita työpaikan tarjotuksia kylykkeen vielä ja nui ja sitten tuota moottori tuossa jossain vaiheessa nyt tullut. Toivottavasti nyt ei jotain, kun mulla ei ole mikkiä, niin hirveästi on tuuli. No, ei se niin nuukka. Siinä se on pootti lähtö valaammin. Näin nikkästi. Kyllä. Siellä se joki virtaa. Ja tuossa tuota... Sitten tie se... Arvonnan liittyen siihen merikarvien kalastuskilpailuun, eli kuka arvasi minun kalaa oikein, niin ensimmäisenä pitää sanoa se, että ne, jotka on muokannut sitä vastausta, niin ne hylättään suoraan. Koska se ei ole reilua muita kohtaa, että tuota, kilpailun jälkeen käydään muokkaamassa ne vastaukset tai tuota, kisaa aikanakin laitetut vastaukset hylättään, koska siellähän on porukkata paikalla, jotka näki sitten minkä kokoisia kaloja minä sain, niin sillä on voinut semmoset tikkävästi kirjoittaa, mutta ne vastaukset katsotaan läpi ainoastaan se oikein tai lähimmäs osunut, jotka on vastannut ennen kilpailua. Minä en ymmärrä, että minkä takia niitä minkä takia ihmiset on niin epärehellisiä ja rehellisiä, että koitetaan kusettaa joka asiassa. Muita katsojia koitetaan viilata linssiä minua, että muokattaa vasta sitten ja toivottaa, että saadaan palakintia. Hyvät palakinnat sillä voittele tullut, eli semmonen spintupea vapaa. Vapaa spintupea ja paeta lippis. Että hyvät palakinnot suopi ja kunhan minä tuossa kerkiä, niin minä käyn ne läpi ja ne vastaukset, mitä ei tosiaan ollut muokattu ja katsotaan sieltä sitten voittaja. Että näin. Ja sitten he alo seuraavia tapahtumia, niin mitä tässä nyt tullut? No tämä toukokuun lopussa on ne kaappiaspäivät. Eli siellä ollaan Valajärven kartanon kanssa. Tuas kalastellaan ja niin joessa, merellä kuin järvellä. Ja, eli siinä on kuhaa ja haukkeja ja sitten niitä jalokaloja ja tuota näin nikkästi. Ja sen jälkeen on kesäkuussa sitten niin heti niin erämessut sillä Riihimäellä. Ja siinä on semmoista pientä ohjelmata. Koko ajan on ohjelmata. Ja, mutta muuten sitten niin joka päivä minä olen kesällä heti kun venneellä pääsen niin kalassa ja kuvon kalastusvideoita ja testailen ja kaikkea tämmöstä. Että ei se, kalastus ei lopu. Kalastus ei lopu, että sen kun porskutetaan vaan ja näin nikkästi. Mutta ei tässä tämän kummasempia, että meikä jatkaa tässä puuhasteluja ja näin nikkästi. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunneliin.